mainita sen, että hän on ilmoittanut, että hän kirjoittaa nyt uuden kirjan. Niin, no pitäisikö näihin tehdä merkintöjä? Ehkä me pidetään nämä omina vaan muistiinpanoja, että tehdään merkintöjä näihin, että mä voisin justiin tuolla. Teissä, kun emme meistä saa vielä. Niin ei me ehkä tätä anneta, tää on vaan meidän nyt oma tämmönen. Vedotaan, että meillä on tää terve vaan, nyt on päällä. Joo, nyt nyt on täällä hovioikeudessa ja tässä olisi nämä Tiina ja Panu. Uhrit olisi tässä lähellä. Joo, huomenta no niin, vaan. Tiina ja Panu, minkälainen on fiilis nyt täällä? Kyllä ihan tässä väsynyt hieman, mutta ihan semmoinen rauhallinen kyllä. Että, Joo, ei voi sanoa, niin kuin, että väsynyt, mutta onnellinen. Ei vielä joo. Tämä ei kyllä niin millään muotoa ole miellyttävä kokemus ollenkaan. Niin. Tilannehan on tosiaan se, että Jessica Aro haki meille lähestymiskieltoa. Me saatiin tästä tieto haastemieheltä. Mä sain Itä-Uudenmaan käräjäoikeudesta ja Panu sai. Mistä sulle tuli haastemies ovelle tuomaan? Mä jouduin hakemaan sen Tikkurilasta. Mä jouduin hakemaan sen kiellotet. Me oltiin koko päivä oltu. Voi olla, että Mun mielestä toi sulle se haastemies, toisen sulle pisteitä. Silloin, mutta siis tännehän meitä ei niin kuin... Kyllä haastettiin. Se oli, kun me oltiin koko päivä istuttu Itä-Uudenmaan käräjäoikeudessa Vantaalla Kiellotiellä. No, mutta siis se oli käräjävaiheeseen, siis tänne hovivaiheeseen. Niin, mä yritän kertoa tätä taustaa tähän streamille. Joo. Eli siis me oltiin istuttu koko päivä striimaajien tämmöisillä käräjillä siellä Kiellotiellä. Ja sitten me lähdettiin sen jälkeen, tämä oli siis 21. päivä 11. viime vuonna. Ja me lähdettiin sitten siihen Tikkurilan keskustaan, mentiin syömään niin kuin sen jälkeen. Ja sitten mulle tulee soitto Itä-Uudenmaan käräjäoikeudesta, missä mä oon istunut koko päivän. Ja sanoi, että täällä olisi tämmöinen haaste odottamassa mua. Mä olin, että ahaa, mikäs juttu tää nyt on sitten. Ja sitten joku ystävällinen sielu lähti mut heittää sitten takaisin sinne käräjäoikeuteen. Ja siellä oli sitten odottamassa haaste, jossa Jessica Aro sitten oli tehnyt lähestymiskieltohakemuksen. Ja mä sitten otin sen ja ihmettelin kyllä suuresti. Mä olin, mitä ihmettä tää voi niinku olla. Ja se nyt oli aika pöyristyttävä paperi kaikkinensa. Ja sitten oli vielä silleen, että mulla oli seuraavana päivänä, eli 22.11. niin oli mun 50-vuotissynttärit. Et se oli taas tämmönen messevä lahja sitten. Niinku, ja ne ei siinä mitään. Meille annettiin 2 viikkoa aikaan valmistautua. Pääkäsittely Helsingin käräjäoikeudessa 9. päivä joulukuuta oli sitten pääkäsittely ja sen piti kestää vaan niin kuin 9–16, eli niin kuin virka-ajan puitteissa. No eihän siitä mitään tullut, vaan se kestikin sitten yli puolen yön. Eli me istuttiin 15 tuntia, me istuttiin Helsingin käräjäoikeudessa jauhamassa näitä asioita, eikä sekään päivä sitten riittänyt, että jouduttiin jatkaa sitten, että oli maanantaina, jouduttiin jatkamaan vielä sitten torstaina ja silloin sitten oli meidän loppulausunnot ja näin, että ihan kohtuuton prosessi ja meille ei annettu tosiaan yhtä aikaa valmistautua, eikä meillä tietenkään ole ollut varaa niin kuin mihinkään asiamiehiin, eli tämmöisiin niin kuin lakimiehiin. Sen sijaan Jessica Arollahan on täysin avoin piikki tälle asianajaja Martina Krullströmille, Sotamaa-osakeyhtiön toimitusjohtajalle. Eli me ollaan tässä nyt laskeskeltu, että vuosien varrella, kun nämä on näitä MVM:hen liittyviä oikeudenkäyntejä on ollut, niin kyllä se Martina Krullströmin laskutus pyörii nyt jo jossain 800 000 eurossa. Ja me ei niin kuin tiedetä yhtään, mistä Jessica Aro tämän rahoituksen tähän lakimiesapuun saa, koska ollaan otettu selville muun muassa se, että vuonna 2018 verottajalta niin hänellä on ollut nollatulot. Niin mistä ihmeestä hän saa rahoituksen maksaa nämä Kronströmin nämä valtavat asianajopalkkiot. Tätä ollaan yritetty kysyä muun muassa Yleisradio Oyltä, joka on käsittääksemme yhä edelleenkin Jessica Aron työnantaja. Eli onko tämä todellakin näin, että meidän niin kuin tätä vainoa niin kuin kustannetaan veronmaksajien varoin. Tätä yritettiin kysyä myös siellä käräjäoikeudessa ja sieltä tuli Jessica Arolta vaan erittäin töykeä vastaus, että ei kuulu teille. Että emme tiedä niin kuin, että mikä tässä on niin kuin homman nimi. Tämä vaino tuntuu tulevan kyllä todellakin korkealta ja kovaa. Että
ei tiedetä, että onko tässä jotain valtiollisiakin tahoja sitten mahdollisesti niin kuin tässä rahoituksessa mukana. Niin ja minkä valtio? Ja minkä valtio nimenomaan, joo. Se lähestymiskielon se pääpointti oli se, että he halusivat kieltää meidän pääsyn. 19. päivä joulukuuta oli MV-hovikäsittelyn viimeinen päivä, loppulausunto ja näin, niin siinä hakemuksessa luki, että Tiina Keskimäki ja Panu Huhtasta ei saisi päästä tänne hovioikeuteen ollenkaan, suojataan Jessica Aroa. Toinen siinä hakemuksessa oli että me ei saataisi lähestyä hänen työpaikkaansa ollenkaan, eli niin me ei saataisi liikkua missään Yleisradio Oyn läheisyydessä. Ja sitten se pääpointti siinä oli, että me ei saataisi mainita Jessica Aron nimeä missään sosiaalisessa mediassa, eikä tehdä niin kuin mitään videolähetyksiä eikä mitään. Eli haettiin tämmöistä niin kuin ennakkosensuuria. Ja haetaan edelleen. Haetaan edelleen sen takia, me ollaan täällä hovissa, koska sitten lopputulema oli se, että käräjätuomari Simo Kolehmainen, joka on tämmöinen niin sanottu sananvapaustuomari, hän oli syyttäjänä silloin tuolla korkeimmassa oikeudessa, kun Jussi Halla-aho sai tämän kuuluisan tuomionsa. Niin tämä Simo Kolehmainen oli silloin syyttäjänä ja nyt hän on sitten vaihtanut. Nyt hänestä on tullut sitten tämmöinen niin kuin sananvapauskäräjätuomari. Ja hän sitten ilmoitteli siellä pääkäsittelyn loppuun, että siinä on joulut ja muut välissä, että tuomio tulee vasta 10. tammikuuta, niin kuin tulikin. Sitten sehän oli ensimmäinen hirveä iso tappio heille, kun he olivat nimenomaan toivoneet, että me ei päästäisi tänne saliin siinä MV-hovioikeudenkäynnissä raportoimaan. Eli päästiin saliin ja siinäkin oli sitä aikamoista turvauhkaa meille, että Jessica Aro masinoi sitten ihan tämmöisiä Syyrian kapinallisia ja näitä terroristeja myöten, niin meille ihan kunnon turvallisuusuhan, että mä jouduin ilmoittamaan Helsingin hovioikeuden Laamannille, että meillä on ihan oikeasti aito pelko siitä, että tämä tapahtuu joku atakki, että me ei päästäisi tänne näin. Jessica Aro masinoi myöskin esimerkiksi Viron edellisen presidentin Toomas Ilveksenkin niin kuin kirjoittamaan hänen puolestaan, niin kuin, että on kauheita tämmöisiä nettihäiriköitä nyt sitten vainoa Jessica Aroa. Joo, niin siis tänne tuli poliisipartio, eli Helsingin hovioikeuden Laamanni, niin hän sitten määräsi siihen 19. päivän alkuun, niin ja tällä kertaa se oli meitä varten, niin kuin meidän turvaksi. Poliisipartio oli täällä silloin. No, sitten tuomio tuli 10. tammikuuta ja se oli niin kuin heille aika tyrmäävä, eli mitään lähestymiskieltoa ei tietenkään määrätty. Ja tietenkin me toivottiin, että asia olisi jäänyt silleen, mutta asiaan puuttui oikeusministeri Anna-Maja Henriksson ja kommentoi sitä tuomiota tuoreeltaan, että nyt täytyy lähteä rukkaamaan tätä lähestymiskieltoa lainsäädäntöä uusiksi. Että niin kuin näinkin törkeät niin kuin häiriköt kuin nyt Huhtanen ja Keskimäki, että me ei saatu sitä lähestymiskieltoa. Että nyt oikeusministeriössä aloitettiin oikein projekti siitä, että muutetaan lähestymiskielto lainsäädäntöä koskemaan myöskin niin kuin tämmöistä nettihäiriköintiä. Ministeri ei sentään puhunut nimillä, että meidän takia, mutta viittasi selkeästi. Meitähän hän niin tarkoitti siinä. Joo, kyllähän toi Jessica Aron niin mainita nimellä. Joo. Se oli Uudessa-Suomessa oli se haastattelu. Uudessa-Suomessa, joo. Se ei tainnut sentään levitä hirveästi muihin medioihin. Ja sitten hyvin nopeasti sen jälkeen asianajaja Martina Kronström ilmoitti, että he tulevat hakemaan jatkokäsittelylupaa Helsingin hovioikeudesta. Ja sitten me laitettiin tietenkin vastavalitus siihen. Ja se onkin hyvin perustelma. Sitä just tuossa kertailin taas. Meillä on 31 kirjallista todistetta ja sitten nimettynä tänne. Ja sitten montas meillä oli henkilötodistajia. Kun mä selaan tuohon. Niin lähtökohtaisesti niin me ei uskottu sitä. 15 henkilötodistajaa ja 31 kirjallista, että se on semmoinen useamman päivän käsittely pitäisi. Nyt on varattu 2,5 tuntia, että jälleen kerran meillä ei ilmeisesti ole aiottu antaa varsinaista mahdollisuutta puolustautua. Niin siis käräjäoikeudessa niin Simo Kolehmainen, hän eväsi meiltä kaikki todistajat. Jessica Aro sai kyllä kaikki omat ilmoittamansa todistajat sinne ja kirjallisia todisteita valtavan määrän, niin meiltä evättiin kaikki todistajat. Ja suurin osa kirjallisista todisteista, siis se mikä näissä on hämmästyttävintä, niin kuin Ilja Janitskinin käräjäoikeus tai MV-käräjäoikeusvaiheessa, niin oliko se pari viikkoa ennen saivat syytekirjelmän haasteen ja pari viikkoa aikaa valmistautua, niin kuin, oliko siinä nyt
montas päivää sitä käsiteltiin, 6 päivää varmaan, eikö se ollut? Ainakin vai 8. 8. Joo. Eli ja sitten siellä tuomari Korjakov kielsi käytännössä kaiken, melkein puhumisenkin syytetyiltä ja Hymyilyn. Joo, ja varsinkin kaikki todistajat ja todisteet. Niin, ja siis pitää ottaa huomioon, että Ilja istui tutkintavankeudessa. Joo, se on tietenkin pikkasen haastavaa muutenkin noin niin kuin 2 viikossa rakentaa puolustus. Niin, hän istuu siis vankilasta. Niin, kyllä. Moi moi. Joo, että tässä niin kuin sama jatkumo on nyt ja nyt tosiaan niin ei oltaisi uskottu, että valituslupaa tai jatkokäsittelylupaa myönnetään, mutta mä soittelin ihan muissa asioissa, soittelin hovioikeuteen tuossa alkusyksystä ja kysyin sitten saman tien tästä, niin yllätyksekseni sain kuulla, että juu kyllä, Helsingin hovioikeus on myöntänyt Jessica Arolle jatkokäsittelyluvan jo huhtikuussa, mutta heiltä on jäänyt vähän niin kuin unohtunut niin kuin ilmoittamatta meille sitten ollenkaan. Että ei meille niin kuin tässäkään nyt hirveästi sitten aikaa jätetty tätä puolustusta. Niin kuin. Ja tosiaan jälleen kerran kaikki meidän todistajat ja meidän kirjalliset todisteet evättiin. Mutta niin evättiin tällä kertaa myös Jessica Arolta. Uudet, mutta niin. Toisaalta Jessica sai jo käräjillä siis itse keissiin todistajat ja kirjalliset. Kyllä. Me ei ole niin saatu missään vaiheessa prosessia, että sen takia tullaan tuossa vaatimaankin, että tämä ihan oikeasti käsiteltäisiin laajana asiana. Niin eilen illalla sitten vielä niin kuin semmoinenkin jännä juttu ilmeni, että Jessica on antanut haastattelun Eesti Paeva-lehdelle. Ja siinä hän ilmoittaa muun muassa sellaisen, että hänellä on nyt tämä lähestymiskielto, hovi on ja sitten hän kertoo siinä tälle toimittajalle, että me olemme kuulemma Tiina Keskimäki ja Panu Huhtan ihan nimillä mainitaan. Me ollaan kuulemma uhanneet tappaa hänet meidän näillä YouTube-videoilla. Toi on ihan mielenkiintoista kuulla hänen selitys tälle lausunnolle sitten. Joo, mä tein rikosilmoituksen siitä, mutta se ei tää voi mennä tälleen näin, niin kuin, että meitä vainotaan niin kuin ja meidän niin kuin työskentelyä, meidän videotuotantoa häiritään tällä tavalla. Siis mua niin kuin voisi vähempää kiinnostaa tämä persona ollenkaan. Et siinä mielessä ihan sama vaikka lätkäs minkä lähestymiskiellon, koska tämä on mennyt niin kuin ihan mahdottomaksi. Hän on tuhonnut niin monen ihmisen elämän, siis nimenomaan niin kuin lähtien Ilja Janitskinista. Että tässä on joku todella iso kuvio taustalla. Ja me ollaan valitettavasti jouduttu nyt tässä niin sitten pelinappuloiksi. Sanoiko jotain tästä päivästä? Vai sanonko mä jotain tästä? Niin. No, varsin arvotuksellinen päivä. En oikein nyt tiedä siis. Ja juuri tämä, että tänne niin kuin myönnettiin tämä jatkokäsittelylupa tänne hovin puolelle, niin siis se täysin yksiselitteinen ja päivänselvä tuomio. Se on perustuslain sananvapauspykälien ja ennakkosensuurikiellon 12 pykälä perustuslaissa niin vastainen. Se mitä nämä hakee siis perustuslain kumoamista käytännössä. Ja tietenkään sitä ei myönnetty, mutta se herättää isoja kysymyksiä, että kuinka iso tämä viranomaisvaino meidän niskas on, että miksi hovioikeus myönsi käsittelyluvan ja kuitenkaan he ei niin kuin selkeästikään aio käsitellä ja millään tavalla siis tuoda lisää. Niin 2,5 tunnissa ne meinaa tänään vetättää, niin. Että me oltaisiin niin 11.30 oltaisiin ulkona. Et se on niin oikeastaan 2 vaihtoehtoa, joko täällä on nyt siis erittäin korkealla viranomaistaholla päätetty se lähestymiskielto lätkästä ja sitten vaan muodon vuoksi istutaan, tai sitten on päätetty, että sitä missään nimestä ei anneta ja he ei halua käyttää yhtään enempää aikaa tähän. Mutta sehän on varmaan arpa, että jos näin käy, niin tämä vastapuoli tai hakija niin tulee aivan ehdottomasti viemään tämän asian korkeimpaan oikeuteen. Tulee ihan varmasti. Mutta saako käsittelyluvan sitten korkeimmassa? No heillä on hyvä tuuri ollut tässä. Että Juha Molarihan otti Hyvä tuuri. Juha Molarihan otti todella rankan vankeustuomion viime perjantaina ja edellisenä päivänä niin korkein oikeus myönsi Jessica Arolle valitusluvan Juhan Beckmanin saamasta tuomiosta. Kyllä siellä niinku kyllä mun mielestä niin oikeuslaitos on nostettavissa. Ja sitten tuosta Twitter-seurannasta salista, niin Keränen Heini, Keräsen Heini, tai eikö se ollut Keräsen Heini? Taisi olla. Tsekkaa vaikka se on vielä se tarkkaan. Eli Heini teki uuden tilin ihan tätä varten. Eli siellä voi, ja retweetatkaa niitä paljon, koska
koska se on ihan pieni tili vielä, kun se on uusi. Eli sit jos teillä on isompia tilejä, niin viitta alkaa. Sanoitko sä uudestaan, mikä tää on kanava, mihin sä nyt? Tää on Helgesippus 2. Okei. Sinne tää menee nyt. Niin, joo, no mut vois varmaan nyt lopettaa, niin mä käyn vielä kerran tossa. Joo, kiitos näistä ja niin, Ja kiitos kun katsojille tulitte ja ja seuraajille. tsempatkaan meitä, että me ollaan tosiaan 2 salissa tänään. Että Aivan. Joo. Oliko se niin kuin, että 7 on videosali ja sitten 6 on itse asianosaset? Joo. No niin, kiitos kaikille ja